Niin meillä on taas pienoisia haasteita tämän Kia polttoaineluvun kanssa. Tätä nyt on 3 kertaa jo roplattu takuuseen, mutta nyt kun mä painan täältä painiketta, niin varmaan kuulee, kun siinä varmaan kuulikin, kun se solenoidi hakkaa siellä. Mitäs me mennään täältä kontin puolelta, missä on tää hätäapauskahva. Niin mä nyt siitä yritän vetää ja nyt mä yritän painaa sitä. Ei toimi. Ja tää nyt on ihan sama ongelma kuin silloin viimeksi huoltoon viedessä. Ja nyt kun tää auto on vielä luminen, niin mä ajattelin, että tää on täällä kauppakeskuksessa nyt hetken sulamassa. Ja mä tuun tossa tunnin päästä takaisin, eiköhän sieltä ole kaikki lumet kadonnut. Ja sittenhän sen pitäisi lähteä. Mut ei täällä kyllä mikään jäässää. Semmonen.